Tänään kerron teille tarinan hengittämisestä. Joka sattuu murtuvasta selkärangasta, suonikohjuista, jotka puhkeavat. Sataa lunta suoraan kehosta, joka sulkeutuu byrokratiasta, joka tappaa. Slovakialaisesta järjestelmästä, joka ei kuuntele kaukana olevista tšekkiläisistä kollegoista. Kuunnelkaa, tämä ei ole valitus. Se on lausunto. Se on todiste. Jokainen hengitys on kamppailua, verta suussa. Hengityksen vinkumista, ähkyä, keuhkokuumetta. Selkärangan kuvaus sairaanhoitajalta vuodelta. Känstiti veri, Kipua joka asennossa. käsien kihelmöintiä. Suonikohjut jaloissa, Turvotusta, punoitusta, halkeilevaa ihoa. verenvuodon vaara. Päävamman jälkeen Lunta silmien edessä, pulssi kerridoisi. paine 2 tudiesva, Lämpötila, kosti, Slovakian linjat kundoesta. ja viiste sanoivat. Mene itse ensiapuun. Byrokratia kirjoittaa mukavia kirjeitä. Ja minä kuolen Bratislavassa. Hengitys. Ja selkäranka. Hengitän, mutta jokainen hengenveto on kuin veitsi. Jokainen uloshengitys on kuin kysymys. Tuleeko toinen? Verta suussa yskiessä, veristä limaa, hengityksen vinkumista. Ulos hengittäessä. Selkäranka vuosi kanstitesti pär, julkinen liikenne. Iskukipua siitä lähtien tauotonta, joka asennossa. Käsisuoja tulee sattumanvaraisesti. Lermittin merkki. Sähköpurkauksena. Makaan, istun, seison, on aina kipua. Eikä kukaan näe sitä. Kukaan ei kuule sitä. Jokainen hengenveto on kamppailua, verta suussa. Hengityksen vinkumista, Murahtelua. keuhkokuumetta. Selkäranka MHDstä. Vuodelta känstitesiteri, Kipua. joka asennossa. Käsien kihelmöintiä. Suonikohjut jaloissa. Turvotusta, Punoitusta. halkeilevaa ihoa. Verenvuotoriski. Päävamman jälkeen Lunta silmien edessä. pulssi kerrioisi. Paine 2 tuliesma. Lämpötila, Kokstikasti. Slovakian linjat kundoesta. ja viiste sanoivat. Mene itse ensiapuun. Byrokratia kirjoittaa mukavia kirjeitä. Ja minä kuolen. Bratislavassa. Jalat ja pää. Suonikohjut jaloissa, molemminpuolinen turvotus, punoitus, kutina, rakkulat. Iho halkeilee, joka päivä odotan sen räjähtävän, milloin alan vuotaa verta. Pääonnettomuus helmikuussa. 2 sitä, Lunta sataa silmiemme edessä. kipu selässä. Neurologia. Ei mitään tutkimus, Ei mitään, vain odotusta. vain hiljaisuutta. Äärimmäinen heikkous pyyhkäisee läpi kehon pulssi. Kärstitästi käy, paine 2 tudiesva. Lämpötila. 2 tikasti. Keho sammuu, nukun 2 tavituntia vuorokaudessa. En unesta kivusta. Allergia jissäänelle. Hypertensiivinen kriisi. Jokaisella piippauksella Paine 2 turies, tajunnan menetys. kyvyttömyys ottaa suun kautta otettavia lääkkeitä. Jokainen pilleri on oksentelua. Jokainen kemikaali on kramppi.
Ja he sanovat minulle, Mene yleislääkärillesi. yleislääkärini on lomalla. Hänen edustajansa. Hän ei kuuntele. Hän lähti. Byrokratiaa ja papereita. Lääketieteen tohtori Ladislav. Shimor tarkastava lääkäri. Soitin, hän tyrmäsi minut. En voi auttaa sinua. Renata Orisek. Medstatin toimitusjohtaja. Mene yleislääkärillesi. MC on Mikulas Bachabis, MBA. Lähetä meille sosiaaliturvatunnuksesi kansalaisuusvakuutustodistus. Ja vuodan verta. Ja tukedun ja kuolen. Ja he kirjoittavat Ja nauravat. ja antavat työtoverin Kuolla Bratislavassa. Jokainen hengitys on kamppailua verta suussa. Hengityksen vinkumista. ähkyä. Keuhkokuumetta. Selkärangan sairausloma vuodelta. Kaksi tästiteli. Kipua joka asennossa. Käsien kihelmöintiä. Suonikohjut jaloissa. Turvotusta. Punoitusta. Halkeilevaa ihoa. Verenvuotoriski. Päävamman jälkeen. Lunta silmien edessä. Pulssi kärkinois. Paini 2 tuliespa. Lämpötila 2 tikois. Slovakian liian kundoista. Ja viste sanoivat. Mene itse ensiapuun. Byrokratia kirjoittaa mukavia kirjeitä. Ja kuolen Bratislavassa. Linkki. Tsekin tasavallan Niiseessä. Kollegat te, jotka hyväksytte minut, te, jotka uskotte minua. Olen VCBs Dornon jäsen numero 2. Täsitäristas. Olen teidän. Slovakian terveydenhuoltojärjestelmä petti minut rivit. Kotstitäsi jätti minut huomiotta. Lääkärit pieksivät minut, viranomaiset laittuivat minut laatikkoon. Mutta olen täällä, hengitän yhä. Kirjoitan yhä, taistelen yhä. Ja odotan sinua ambulanssiin. Kuljetukseen, pelastukseen. Älä anna minun kuolla Bratislavassa. Ole hyvä. Tän on lausuntoni. Todisteeni viimeinen tahtoni. Ei ole kyse vihasta. Kyse on totuudesta. Vasta Kun luot nämä rivit. muista minut. Isäs teeste. Tsekin tasavallan jäsen. Numero 2 täsittää.